varova. Uskaltaako tästä heitä se uskoa mennä? No. Pieni pala pizzaa. Missä se on se 3 €? Posketurasta ei saa euroa. Mitä sä teet? Tää on hyvällä paikkaa tää hotelli. Onpa halpaa väritys. 8 €. Se on kiinni. Joskus se on aina auki ja joskus... Niin, tuolla joku halpa paikka, mutta... Ei hyvä, en tiedä. En mä tiedä mitään. Kato, tomaatti kasvaa siellä. Kato. Thank you.
Ostetaanko tästä? Joo! Yksi, kaksi tai kolme makuuhuonetta. Uima-allas ja kuntosali ja sauna ja ja puutarha. Ei kun tommonen talo. Talo 50 metrin päässä satuttaa voi. Hyvä paikka oli. Sitten kuuluu sympsytys joka päivä. Miksi nämä kaikki kiinni nyt? Milloin se sijasta sitten on? En mä tiedä. Miten se? Mehän lähdetään pois. Tämä myy näitä. Joo. Mutta onko täällä joku pyhäpäivä, kun kaikki on kiinni? Varo, siellä tulee auto. Mikä? Täällä joku. Tyttö laittoi sätkän suuhun. Tuleeko huoneesta savua? Niin no, sit jäädään tänne. Uusi potkulauta. Onko pizzapaikka auki? Ei ole pizzapaikkakaan auki. Kyllä on hieno Scott. Mikä tää on? Ei ole polkupyörä, tää on joku tämmönen hybridi. Aika hieno. Honda. Thank you.
Täällä käy take away. Siinä ihan hyviä vaatteita. Särän vaatteita. Katsotaan, siellä on pöllö. Kattelee, kato, niin kaikki tulee tänne näin. Jos vaikka hän katselee. Tämäkö se myy siinä telkkarissa niitä kalliita asuntoja? Joo. Eiks ollut? En muista kumpi, onko se nainen vai mies? Mä en tiedä. Täällä olisi tämmösiä, kato. Kynsihoitoja. Tää on. Siellä jotakin tehdään. Nypitään karvoja. Sateenkaariukko. Aha, smart. Pulu. Tämä.
Kivoja figuureita siellä. Tässä tää tää on ainakin auki. Joo, tämä on. Joo. Rolexit on viety. Näin. Oye, como domingo, porque comercios no abrió. Sí, abre lo pasan a las 8, cierran. Ah, okay, okay. Como domingo. A las 8. 8. Pyhä päivä. Joku pyhä päivä. Mutta kun näillä on näitä pyhäpäiviä, kun on uskovaisia täällä. Joo. Ne uskoo tommoseen pyhään henkeen. Eikö tämä ollut se halpa kauppa? Kiinalaisten AliExpress. Älä tule. Nopeasti. Tämä on kyllä eri.